Terve kaikille pitkästä aikaa. Tänään päästään vihdoin tekemään semmonen reissu, mistä me ollaan pitkään jo haaveiltu. Eli tehdään semmonen viikon venereissu Inarijärvelle ja tarkoituksena on teltassa yöpyä yöt ja kalastella päivät. Inarijärvi on tullut itselle tutuksi, sillä tuo mun mies on täältä pohjoisesta kotoisin ja on tullut meillä vietettyä Inarilla paljonkin aikaa, mutta tarkoituksena on veneellä ihan sinne Vätsärin erämaahan asti. Ja en ole koskaan Vätsärin erämaassa käynytkään. Viimeisen videon jälkeen on tapahtunut sellainen pieni muutos, että meidän elämään on tullut tämmönen pieni kaveri nimeltä Ukko, Suomen Lapin koira, 1,5-vuotias. Hänet on sitten otettu sillä tarkoituksella, että hänestä on sitten meille kaveriksi näille kaikille eräretkille, mitä me tykätään tehdä. Ukko, jassu. Oh. Joo, no, joo. Ukko, anna tassu. Jes, näin. Hyvin saatiin kaikki tavarat mahtumaan veneen näihin säilytystiloihin, niin voin nopeasti esitellä mitä löytyy mistäkin. Eli keulassa on meidän varapolttoaineet, yhteensä noin 80 litraa polttoainetta matkassa ja suunnitelmissa ajaa semmoinen 300 kilometriä veneellä, niin pitää olla vähän polttoainetta. Täältä löytyy sitten vähän sekalaista tavaraa ja otettiin grillikin mukaan, kun on mahdollista, niin silloin on mukava tehdä ruokaa. Sitten muut ruokailuvälineet ja ruuat, kuivaruuat löytyy täältä. Ja myöskin kaikki Ukon tavarat. Ja sitten peräpenkin takaa löytyy kaikki majoitustarvikkeet, makuupussit ja vaatteet ja muut. Kalastusvavat sitten tietenkin nostetaan viimeisenä satamassa sitten veneen kyytiin. Retkiveneenähän meillä on tämmönen Terhin 480 TC eli Twin Console. Molemmille omat pulpetit, pääsee tuulilasin suojaan taakse ja tällä ihan mukavasti 2 ihmistä ja 1 koira sitten niin retkeilee ja matkustelee tuolla. Ja lähdetään sitten seuraavaksi niin Veskoniemen kalasatamaa kohti. Onko veneessä? Just saavuttiin tänne Nangun vuonossa sijaitsevalle rannalle ja laitetaan venettä parkkiin. Yksi pieni ahne lapinkoira tässä ottelee makuupallaa. No, tuossa sulle pieni palanen. Olepa hyvä. Nyt on teltta pystyssä Nangunvuonon rannalla. Tässä on tosissaan meidän uusi teltta, Fjällräveni Shape 3. Tähän päädyttiin, kun alkukesästä mietittiin, että mikä teltta olisi meidän uusi teltta. Apsidi, eli tämmönen eteinen. Ja sitten sisällä tilaa 3. Eli siitä tuleekin tämä nimi Shape 3. Sinne mahutaan sitten hyvin minä, Juho ja meidän karvapallo Ukko. Ukon ensimmäinen telttayö on tulossa, eli katsotaan miten menee. Meidän retkiseurueelle aivan sopivan kokoinen teltta. Sitten makuupussit. Noin, nyt on meidän liikkuva kesämökki laitettu pystyyn ja makuupaikat aseteltu siihen. Ja meillä on tosissaan Vauden makualustat ja Marmotin makuupussit. Tämä teltta on 3 hengelle, mutta koska meillä on aika isot nämä makualustat ja tuommoiset kantikkaat, näin, niin
mukavasti mahtuu 2 henkilöä tänne ja koira mahtuu sitten tähän näin hyvin pötköttelemään. Tarkoitushan tässä on nukkua niin, että pää on tässä päässä, mutta me halutaan nukkua pää tuossa päässä sen takia, että voi sitten aamulla katsoa näitä maisemia. Päätettiin heti lähteä uistelemaan ja kokeilla, että jos irtoisi pikkusen iltaruualle kalaa. Meillä on kyllä varattuna ruokaa myös sitä varten, jos kalaa ei irtoa, niin on sitä varten myös varattu ruokaa, mutta toiveena olisi saada tuoretta kallaa illalliseksi. Kireitä siimoja meille. Makkaran paisto makkaratortillaan varten. Ilta on kyllä kaunis. Eipä tullut kallaa muuta kuin 1 alamittainen taimen. Pitää sitten yrittää uudestaan illalla. Nyt kuitenkin pitää syödä, että jaksaa. Ruokana on makkaratortillaa. Ystäviemme keksimä gourmet retkiruoka. Siinä se kuuluisa makkaratortilla on, eli HK:n maakarit, Carlos-makkaraa, tortilalätty, smetanaa, coleslawta ja sipulirouhetta. Kyllä on hyvä. Että terkkuja meidän kaverille Petelle ja Roosalle. Tää on yksi meidän lemppari retkiruuista. Varmaan lähdetään takas leiriin. Eiköhän se ole tässä? Ensimmäinen päivä ohi ja ollaan menossa nukkumaan. Tämä on Ukon ensimmäinen yö teltassa, joten saa nähdä miten menee. Odotamme itsekin jännityksellä. Ukko on ainakin hieman jännittynyt tilanteesta. Ukko on kerennyt jo murista ulkoa kuuluville äänille ja katsotaan vielä, jos muutama haukku pääsisi. Mutta jospa sitten sitä kuitenkin lopulta rauhoittaisi nukkumaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Ukko. Huomenta, Ukko. Miten se nukutti? Aikamoiset maisemat Juho jo aamupalan teossa tuolla. Kelpas kyllä hyvin nukkua yö tässä meidän uudessa teltassa. Toki yöllä tuuli kovasti, niin se vähän haittasi unen laatua, mutta Ukko nukkui ensimmäisen telttayönsä tosi hyvin. Heti kun päästiin telttaan, niin otti oman paikan ja laittoi nukkumaan. Itellä kesti vähän pitempään sitten saada unen päästä kiinni. Tänään sitten tarkoituksena syödä aamupala, pakata leiri ja siirtyä Paatsvuonoa kohti. Ja siellä sitten kalastella ja lopulta katsoa uusi yöpaikka sitten jostakin paikasta, missä olisi kivat maisemat sitten. Tämä päivä on meidän reissun kylmin. On luvattu vaan noin 13 astetta ja aurinkopaistetta ei juurikaan pitäisi hirveästi olla. Mutta sitähän ei tiedä ennen kuin päivä eteen, että miten käy.
huomisesta eteenpäin pitäisi olla 20 astetta joka päivä ja aurinkoista, että tämä päivä vielä vähän lämpimimmissä vaatteissa ja sitten jospa sitä ensi viikolla pääsisi olemaan ihan teepaitasilla. Kyllä on komia aamu. Ukkopäivystä. Mitallinen kala tuli vihdoin. Komea Inarijärven taime. 50 senttimetriä. Jes, pistä tähän. Semmonen kala. Krisse ensimmäinen Inarijärven mitallinen taime. Jes! Oh, sori, mä en voinut tulla reaktelle mitään. Justiinsa mitalli. 52 taitaa olla. 52. Tultiin tämmöiseen paikkaan kuin Täyssinä Rauhankivi on tässä. Todella kivan näköinen paikka. Siihen sai hyvin laituri, venne. Keli on niinku morsia. Tässä on tämä kivi, Täyssinä Rauhankivi. Ja tässä vieressä näyttää, että on ihmiset tämmöisen nuotiopaikan tänne väkertäneet, että ei ole virallinen nuotiopaikka, mutta ihmiset on tämmöisen tänne vääntäneet. Niin. Nyt on kyllä 5/5. Kattokaa nyt tätä maisemaa, siis ei tämän parempaa ei oo. Ai että, kyllä veden äärellä rentoutuu. Ukko on siellä vesipuhvelina. No niin, me ollaan tässä Paatsjoella, eli Inarijärven laskujoki. Ja ihan valtakunnan rajan vieressä tuossa näkyy keltaiset nuo, mitkä kelluu, niin siitä alkaa rajavyöhyke. Eli sinne ei saa ilman vyöhykelupaa mennä. Ja tuolla pikkusen pidemmällä näkyy keltainen aita tuossa joen yli, niin siinä menee valtakunnan raja. Ja Venäjä on sitten heti siinä toisella puolella. Ja Paatsjoki on tosissaan Inarijärven laskujoki, eli laskee Jäämereen, mutta menee tosissaan Venäjän puolelle ja siellä on voimalaitoksia ja Inarijärvihan on säännöstelty järvi. Suuri se vaihteluväli. Tänään on ollut pitkä päivä. Ollaan uisteltu monta tuntia ja tehty matkaa myös useampi tunti. Käytiin matkan varrella katsomassa semmoinen paikka kuin Täyssinä Rauhankivi. Siellä sitten syötiin välipallaa ja nautittiin maisemista. Päivä on ollut tosi aurinkoinen ja kerta kaikkiaan vaan upea keli on ollut. Lämpimämpi kuin mitä ajateltiin. Ja nyt sitten kävi tänään semmoinen tuuri, että vaikka uisteltiin eilen koko ilta, ei tullut mitään, mutta tänään nappasi taimen ja minä sain minun ensimmäisen mitallisen Inarijärven taimenen, 52 senttimetriä. Ja siitä tehdään tänään eräsushia, eli tiedossa on sashimia, nigireitä ja sitten siihen tulee kaikenlaista semmoista päälle. On niinku
panostettu tähän ja päätettiin, että sitten kun me saadaan se meidän ensimmäinen taimen, niin siitä tehdään nimenomaan sushia. Siitä me molemmat tykätään, joten ollaan todella innoissaan tämän päivän illallisesta. Kello on nyt 8 illalla ja täytyy sanoa, että on ollut niin pitkä päivä, että ruoan jälkeen varmaan painuntaa sitten samaan tien pehkuihin. Juho fileroi meille taimen, joka tänään pyydettiin. Ukko kattoo persona vieressä. Oi, että on punalihasta. Mahtavan näköistä. Tämmönen ateria tuli. Taimen sushia ja nigireinä, sashimina. Ja sitten siellä on nuo, mitä pystyy päälle laittamaan. Tyyni aamu. Lähdetäänpä käymään uimassa vähän huuhtelemassa ittiämme. Leiri melkein purettu. Lähdetään jatkamaan matkaa kohti Vätsäri erämaata. Surnuvuonoa kohti. Tultiin parkkeen Kuortesalme Itärannalle. Paistellaan vähän makkaraa ja syödään evästä, että jaksaa. Ollaan uisteltu koko päivä. On tullut 4 tärppiä tuossa uistellessa. 1 alamittainen taimen nousi ylös ja 1 alamittainen rautu, mutta molemmat päästettiin takas kasvamaan. Siellä paistuu makkarat meille. Juho paistelee ja ukko siellä viettää päivää. Tänään on ollut kyllä tosi lämmintä. Ei ole tarvinnut kyllä paljon paleilla. Kalalättyjä. Siinä on kevätsipulia, smetanasipuli, sitruuna, lätyt ja kalaa tulossa siellä. Siinä on meidän illallinen. Suolaisia taimenlättyjä. Pitkä päivä takana. Ukko on ihan väsynyt. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Joka aamunen järviuinti suoritettu Inarijärvessä. Tällä kertaa oli ehkä kylmin vesi tähän mennessä, mutta ei se haittaa, se virkistää. Sitten kohti uutta päivää.
vene kiinni laituriin. Tää laituri on parhaat päivänsä ehkä nähnyt. On vähän sen näköinen, että pikkuinen remppa voisi olla paikallaan. Mutta kyllä tähän veneen sai kiinni. Tästä laiturilta sitten pieni matka tonne tuvalle. Tässä sitten venetie, joka kulkee tuolta Suolisvuonolta tuonne Suolisjärvelle. Kyllä on Suolisjärvellä kauniit maisemat. Aivan upea. Wow. Tässä on Suolistaipaleen autiotupa. Vasemmalla näkyy Suolisvuono ja oikealla näkyy Suolisjärvi. Aika kivalla paikalla tää tupa. Tämän näköinen paikka. Sieltä löytyy kamina, puita on, laveri ja sitten ruokailu- ja keittiötila. Tunnelmallinen tupa ja todella kivat maisemat molemmista ikkunoista ulos. Tässä sitten pieni lounastauko ennen kuin lähdetään jatkamaan matkaa. Tuumaustauko, että nyt kun ollaan käyty tuolla Suolisvuonolla ja sitten käytiin Suolistaipaleella ja sitten eilen käytiin tuolla Surnuvuonolla. Eli Inarijärven pohjoisosat on nyt nähty, nyt ruvetaan sitten miettimään, että mihin sitten seuraavaksi. Nimittäin nämä oli ne meidän 2 pääkohdetta tällä reissulla ja nyt sitten ollaan vapaita menemään käytännössä minne vaan huvittaa. Nyt sitten mietitään, että lähdetäänkö etelämässä tonne etelämäs Inarijärveä viettämään sitten loppuviikko. Mietitään. Lähestytään Kuuvan kanavaa. Siinä henkilö nimeltä Matti Kuuva on rakentanut tämän 1900-luvun alkupuolella ja hänellä kesti melkein 10 vuotta rakentaa tämä kanava. Ihan itse hän kaivoi lapiolla käsipelillä tämän kanavan ja sitä varten, että tämä kanava lyhensi 30 kilometriä hänen matkansa paikasta A paikkaan B. Tänään löytyi Ykösellä leiripaikka. Meillä on muutama kriteeri, mitkä pitää täyttyä, että kun päätetään, että leiridytäänkö johonkin. Siinä on kriteereitä muun muassa veneelle pitää olla hyvä paikka, sitten pitää löytää telttapaikka, hyvät rannat, hyvät maisemat ja sitten tosissaan siihen telttapaikkaan niin maaston pitää olla myös semmoista ei liian kumpareista. Niin tässä nyt sitten olisi. Löytyi heti ekalla hyvä. Tuohon saadaan vene hienosti. Ja sitten tässä on keittiö ja hyvä maisemapaikka. Tänään pitäisi tuulla vähän, niin se sitten on mukavaksi vilvottaa, sillä tänään on ollut 26 astetta täällä Inarilla. Tämä ilta on kaikista kuumin ilta, mitä Inarilla ollaan vielä tähän mennessä saatu kokea. Todella kuuma ilta ja hiki valluu vaan. Mutta järvi on rasvatyyni, eikä mitään ääntä missään. Upea. Sitten nukkuma. Hieno päivä taas takana. Ja auringonlasku on aivan upea. Tämän reissun paras. Hyvää yötä.
Juho justiinsa tankkas viimeiset bensat varakanisterista tankkiin. Nyt pääsee näillä bensoilla vielä noin 80 kilometriä ja sitten on vielä hätäbensaa 5 litraa. Mutta tosissaan vielä on pari yötä täällä järvellä ja uistelut siihen kaupan päälle, että katsotaan miten bensa riittää. Jos alkaa näyttää kriittiseltä, niin sittenhän se pitää palata sitten satamaan, mistä lähettiinkin. Nyt sitten lähdetään uistelemaan ja toivotaan, että tulee kalaa, niin saadaan kalan ruokaa illalliseksi. Hyvä. Merkkiliikkeeni tupla vastaista. Nyt tuli, pitkään oli hiljasta tuossa kun uisteltiin, mutta nyt tuli mitallinen. Tää on isoin, jonka mä oon ikinä koskaan saanut. Että komia. No niin, sieltä pätkähti. 56 senttinen, todella pullea taime. Hieno. Ukolle vähän tuoretta Inarijärven taimenta. Ole hyvä. Kuola valuu, voi ei. Viimeisen illan ruokana halstrattua taimenta ja leipää. Jokainen aamu alkaa vedenkeitolla. Keitetään vettä meidän pikapuuroihin. Ja sitten myös keitetään pannukahvit. Tänään on vähän pilvisempi päivä ja pikkusen viileempi. Mutta kyllä se meille passaa. Ehkä kalaa on enemmän syönnillä. Se voi olla, että se taas syö paremmin. Niin. Keli muuttuu. Just näin. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja sieltä tulee meidän erämaisteri Ukko. Mutta Ukolla on kiire johonkin. Viimeinen aamu Inari. Niinkö sä Ukko sanot? Viimeinen aamu Inarilla. Tänään on vähän pilvisempi keli, mutta edelleen on lämmintä. Reissu jää vähän lyhyemmäksi kuin oli suunniteltu, koska ollaan kierretty vähän nopeampaa ja meillä on kulunut aika paljon polttoainetta. Ja sitten on ollut niin kovat tai lämpimät ilmat, niin jäät on huvennut nopeampaa kuin mitä oletettiin, niin sen takia pitää tänään ajella takaisin tuonne Veskoniemeen. Polttoaine oli laskettu ihan oikein, mutta kun ollaan tosissaan nopeampaa kierretty meidän suunnittelema reitti, niin sitä on kulunut sitä mukaan ja niin kuin ylimääräiselle uistelulle ei enää hirveästi ole polttoainetta jäljellä, niin se on myös yksi syy, miksi palataan takaisin tuonne Veskoniemen satamaan jo aikaisemmin. Nyt kun on päässyt näkemään Inarijärveä vähän enemmän, niin täytyy sanoa, että oma kokemus oli se, että Inarijärven pohjoisosissa oli se karumpaa maastoa, suolisvuono ja surnuvuonossa, niin oli huomattavasti
karumpaa maastoa kuin mitä sitten täällä Inarijärven keski- ja eteläosissa. Ja itse viihdyn ehkä paremmin sitten tosissaan täällä vähän etelämpänä Inarilla. Tänään sitten pakataan leiri, uistellaan päivä ja lähdetään takaisin kohti Veskoniemeä. Hieno reissu on ollut. Kyllä. On ollut kyllä mahtava reissu ja ollaan hyvin saatu kalaa. Kelit on ollut ihan mahtavat. Ei ollut liian kovaa tuulta. Ja ukko on nauttinut. Ja ei ollut ötököitä. Kyllä. Ja ollaan uitu paljon myöskin. Aivan mahtava kesälomareissu. Näin se on. Hyvä, että tultiin. Niin. Krissellä on taimen kiinni ja vaikuttaisi olevan ihan hyvän kokoinen. Katsotaan mitä sieltä nousee. Niin, nyt on iso kala kiinni. Tämä taistelee. Taistelee kunnolla. Jarru huutaa. Nyt tuli väännetty aivan uskomattoman kokoinen taimen. Jes, pistä tohon. Mitataanpa. 63 senttinen. Taimen! Nyt on komia. Tässä se on kuule elämäni ennätystaimen. 63 senttinen. Painoa on varmaan vajaa 3 kiloa. Mahtava kala. Mene trailerin päälle. Se on reissu siinä. Hyvä reissu on ollut.